No niin, saatiin pointti. Pointti sinne. No, katsotaan nyt saman tien itse asiassa. Joo, nyt voidaan katsella näitä kolmen pisteen, koska tää nyt ei ole mun mielestä mitään sellaista... No okei, okay, armor level 2 periaatteessa. Weaponess ei oo. Okei, okay, tietysti bad suit. No, perhana vietä. Aika cool, mutta edelleenkin mä en ehkä nyt näe, että onko tossa nyt hirveesti hyötyä. Blade dodge takedown. Mutta mä en edelleenkään ehkä sitä. Jotenkin tuntuu, että tää nyt ei ihan hirveesti... Tai jotenkin periaatteessa tää menee niin hyvin mun mielestä. Että totta, mä en oikein tiedä, onko mun niinku suoraan sanottua tarvetta. Joten mä voitais ottaa kyllä joku ihan... Pitääks me tähän armoria vai... Vai... Tähän. Otetaan tähän. Joo. Ja tota sitten se täältä. Eiks me nyt saatu oikeesti tosta Azraelista karakterbiosia? Okei, se mua itseasiassa vähän harmittaa, koska se on tällaisia hahmoja, joita mä en tiedä. Niin tota... Tavallaan se on ollut näissä siistiä just tavallaan varsinkin Asylumissa. Koska nää nyt on tavallaan vähän niinku samoja kiertää koko ajan joka pelistä toiseen. Niin, olisi nyt ollut kiva tavallaan saada. No, ei vähän mitään. Nyt on mennyt tasa puoli tuntia. Joten se oli ensimmäinen Azraelin tehtävä. No niin, tietään sekin. Me oltais varmaan seurasta, että Gotham on fire. Investigate reports of an arsonist loose in Gotham. Tehän se. Someone's attacked the fire station in Bristol. I'm going to put out the blaze and find who's responsible. Totally. Mikä mittari toi? Okei. Okay. Se ilmeisesti liittyy tähän tehtävään jotenkin. Ehkä, kenties. Nyt se lähti pois. En tiedä. Nyt se tuli taas. Mikä toi on? Minä en tiedä. Joo, se on täällä aika lähellä. Missä se on? On tää aika alhaalla. Okei, tää on tankkeja aivan saatanasti. Mä en tiedä miten tää päättyy. Power to the fire suppression system has been cut. I need to get it back online to get the blaze under control. Pitääks mä ottaa Batmobile tätä varten? Joo, okei. Okay. Vähän harvein kun tää on näitä tankkeja, että vissiin jonkunlainen Batmobile-setti tuossa. No. No, onko se tulos vai ei? The fire will burn out of control unless I power up the fire suppression system. No kai me tuhotaan teitä. Mä en tiedä kuinka paljon teitä alkaa tulee sieltä. Näin mä... Onks ne niinku agrottu vai? Ehkä mä saan tehdä tän rauhassa. Ja mites tää toimii? Niin tää oli tämmönen. Joo, No niin. Näin se tehdään. Wow, no niinpä tietysti. Firefly. Joo, pitää varmaan itse asiassa Arkham Originsissa taistelua. No niin, sit katsotaan, mikä on Firefly? Mitä sä haluat? Miten mä saan sun alas? Joo, sit pitää muistaa, mistä toi itse asiassa liidas? Tossa on X. Joo. Wow, nyt meni vähän pitkäksi. Mitä mun pitää tehdä sulle? No herra jumala, kun se... Joku mittari tossa on, mutta mä en tiedä ihan mitä toi niinku tekee. Okei, sillä varmaan menee itseasiassa toi niinku fuuli loppuun, et se ei pysty enää lentelemään. Mä uskon, että se on se juttu. Ja mennään ihan rauhallisesti perässä. Ei päästetä liikaa karkuun. Joo, rupee vähenemään. Mites kohta suu pannaan? Ahaa, nyt! Take down, hold! Mitä sä teet? Oh, nice! Hakataan sitä tulikärpästä. Tonight, this
city will be purified by flames! You know, sir, I believe we've met that charming pyromaniac before. Firefly. It seems Scarecrow made everyone aware that Gotham would be defenseless tonight. He's dangerous, Alfred. Keep watch for more fires. Joo. Eli noista saa aina näköjään pisteen. Mikä on erittäin nois. Meillä on 3 pistettä. Me saatais itse asiassa toi viimeinen. Otetaan toi... Ei kun ensin vielä viimeinen ollutkaan. Joo. Noniin, ehkä mä otetaan toi Batmobile ja sit toi Gagon. Noi. Joo. Noniin, eli Fireflysta saatiin. Aika jännä kyllä, että sit Azraelista ei saatu. Garfield Lynn's Serial Arsonists. Tukkaa ei oo, vissiin palannu. 52 vuonna tullut, aika vanha hahmo kyllä kyseessä. Carpenter Special Effects Artist, okei. Okay. Motion Pictures. Before he was made redundant and forced into poverty. Made redundant. Nyt en ihan englanninkielen taito ei riitä, mutta siis niin kuin, en mä tiedä, olisiko saanut potkut tyyliin. Köyhyyteen. Ja siitä kriminaaliksi. Foreigners was caught in place. Joo, nämä muistelenkin, että se tosiaan itse sytty tuleen ja 90% kropasta palo pahasti. Joo. Battlesuit, kyllä. Joo, se kyllä vähän jäi kyllä hämmentää se, että sit Azraelista ei tullut. No, en tiedä. Se oli vähän niinku siinä. Tässä näyt ei näköjään hirveän pitkiä oo kyllä nää yhdet, että tässä on pikkasen reilu puoli tuntia mennyt. Ja me nyt ollaan tehty jokaista näitä yksi, mitkä nyt on järkeviä niin sanotusti, koska nää on... No tässä tietysti, pitäisikö tätä nyt tehdä? Tehdään vaikka meillä on periaatteessa ollaan yksi pätkä jo tätä tehty, niin tehdään tätä nyt ihan sellainen niin kuin... That tortured creature was once a man, Dr. Kirk Langstrom. There must be a cause for this transformation. His lab might hold the answer. Okay, laboratorio. The creature could well be hiding in familiar surroundings. Joo. Se on aika kaukana, mutta kyllähän me aika nopeasti päästään lepakon siivillä. Lepakka tarjoaa kyydit. Mutta tota... Joo. Vaikuttaa kyllä ihan mielenkiintoisilta. Mielenkiintoisilta nämä sivutehtävät. Ei välttämättä nyt hirveän pitkiltä, mutta tota, hyvin tehdyiltä. Se on mun mielestä ehkä ollut yksi sellainen kohtuullinen ongelma näissä tota, uusimmissa pätiksissä. Eli vaikka nämä on ollut open world-pelejä, niin näissä on kumminkin ollut sitä sivutekemistä aika vähän ja tutkittavaa ja silleen. Että tota... Vähän ehkä sellainen niin kuin pääjuoni ja se on siinä. Et tosi vähän sellaista niin kuin laadukasta sivusisältöä. Niin on mukava nähdä, että nää nyt ainakin vaikuttaa. Vaikka nyt ei tää käyt vaikuta sisällöltään hirveen paljon, mutta tota kumminkin. Ihan mukavasti. Ja en tiedä, löytyykö varmaan lisää noitten lisäksi vielä mahdollisesti. Joten tota, joo. Varmasti jää mukavasti pelattava itelleen sitten pelailun jälkeen. Joo, siellä on jonkunlaista mähinää menossa. Ja täällä olisi laboratorio. Miten mä pääsen sen? Joo. Siellä on aikaa saakelisti porukka. Mutta tota, miten mä pääsen tonne? Okei, täällä ei ollut ketään. Mä ajattelin, että täällä olisi jotkut vahtimassa. Mutta päästään suoraan laboratorioon. Hienoa. Sitten hissi, että peli saa rauhassa loadata. Mä uskon, että tässä on vähän sama efekti kuin Mass Effectissä. Käytetään hissiä lataamaan kenttä. On kyllä vähän sellainen kriippaava. Kriippaava fiilis. Niin tulee jumpscare. Tää on niin jumpscare, kun sä jumpscareissa meet kerran.
Mä oon valmiina. Se on oven takana. Ei oo. Miksi te tekisitte niin? Aivan, kyllä, koska... Lepakot käyttää sitä ultra-ääntä suunnistukseen. Kumpi näistä nyt on se pääjuttu? There's a computer. Okay. Maybe it contains some answers. Joo, eli katsotaan suut ensin. Kirk? Honey, are you okay? Blunt trauma to the head. Langstrom had no idea what he was doing. Oh my god! Kirk! Joo. This computer stores all of Dr. Langstrom's research. Mä koko ajan pelottaa, että kohta tulee joku jumpscare. Vampire bat. Mixing his DNA with a vampire bat? That was never going to end well. If I search through his files, I may be able to create an antidote to his condition. Yeah. I need to isolate the man-bat signature and remove it from Langstrom's DNA. Okay. Eli siis miten tää nyt käytössä toimii? Siis mä... Mä en ihan tarkkaan tiedä, miten tää toimii. Siis mun pitää niinku käytännössä vaan, mut sit se rupeaa aina jossain vaiheessa tippumaan. Tosi omituinen tää kyllä. Mä en tiedä, teekö mä tätä yhtään oikein, mutta... No, kokeilla. No, näin tää nyt ainakin näyttää jotenkin etenevän. Jotenkuten etenevä. 75. No, come on. Come on. 80. 100. That's it. I've created a clean DNA sample. Now all I need to do is make him take his medicine. Got se hyökkää. Alfred, I've synthesized a cure in Langstrom's lab. Now I just need to find him. Any idea where he may be hiding? He's not in control of his actions. He could be anywhere. No one knows this city better than you, Master Bruce. You'll find him. Are you getting this, honey? I think so. Yeah. Varmaan muuta. Se niin jumpscarea, mutta se niin... Siis tää ei voi... Nyt se tulee. Come on. Silmät ristissä. Jo, mitä? Mitä sä nyt tää teet? His wife. Your parents. What is it about dead relatives that turned you into a giant rodent? Mä en tiedäkin ihan varma, että se hyppää jostain tuolta oikealta. Mä oon pois äkkiä. Selvisin. Selvisin ehkä. Mä en luota tähän hissiikään kyllä yhtään. Mä jotenkin jää hirveet traumat siitä viime kerrasta. Mä en tykännyt sitä yhtään. Joo. Sanoks tää nyt mitään? Okei, se ei...
se ei sano mitään, se vähän viittaisi, että se kyllä hyökkää jossain vaiheessa meidän kimppuun vielä. Mutta siis tää on jo niinku tehty 50% toisivu tehty. Joo. Paljon se kello on? Vartti jäljellä. Joo, se on niin vähän, että me voitais periaatteessa tehdä kyllä näitä vähemmän mielenkiintoisia settejä. Pitäisikö tyyliin tehdä yksi tämmönen? I'm heading to the train yard to defuse the militia explosive. Take care, sir. They're bound to scramble drones to your location as soon as they detect you disarming the device. Jump scare. Ei tuu. Mä siis se tulee taas jossain vaiheessa silleen, että mä en vaan niinku pysty. Se joku kerta, kun mä menen jollekin katolle, niin se on siinä. Se on niin selvä juttu. Ja mä en tykkää sitä ajatuksesta kyllä yhtään. En yhtään. Mun pitää vaan pysyä täällä ilmassa koko ajan, niin koko loppupeli ajan. Perfect crime. Mission discovered. Okei. Okay. Eli meillä ei ollut tähän aikaisemmin sitä lokaatiota. Okei, no joo. Ja nyt meillä on siihen kanssa seuraavaksi. Mut joo, tosiaan en todennäköisesti tuu tämän pelailun puitteissa toista pelikertaa käyttävää sivutehtävien tekemiseen. Siitä mä et on selittänyt niin moneen kertaan, että en enää siitä jaksa alkaa sen enempää. Joo, nyt päästään Batmobilella kunnolla taistelemaan ainakin. Mennään lähelle. Noin. All right, sir. Connection established. As expected, sir, a small drone force has been deployed to stop you. Joo. Ja mites tää nyt toimii? Mites tää nyt toimii? Tosta teki ton nopeen väistön. He got a drone. Wow, ammuttaks te niinku omiakin? Onks sekin mahdollista? Cool. Very nice. Mä oon oveasti tässä välissä. Oh, miten tää toimii? Ei se ei ollut... Vitsi mä unohdin, että mistä näppäimistä se toimii se. Noniin, hyvin menee. Unohdin, mistä näppäimistä se toimii se. Ohjukset. Ei perse. Joo. No joo. En mä siinä myötten kerinny edes reagoimaan. Jumalauta, ettei niinku tule joka puolelta. No joo, sä oot niinku siinä ihan vieressä. GG. Armorit on käytetty. Mikä on tosi kiva. No voi perse. Sinä nyt helvettiin sieltä. En kerke. Kerkesi just. Joo. Okei, nyt mulla on taas. Mikä se näppäin on? Mä en muista, mikä se näppäin on. Mä en muista. Mikä se on? Okei, se oli X. Joo. Noniin. Tosi hyvä. Hyvä, kun niinku unohtaa näitä perusmekaniikkoja. Joo. Kuinka kauan teitä vielä tulee? Okei, se oli viime. The bomb's payload is exposed. I can use the power winch to trigger a controlled explosion. Controlled explosion. Näin. Excellent work. Bomb defused. Kunnon se CS-meininki ja defusetaan näitä pommeja. Mut joo, näet kyllä oikeesti. Se saattaa olla itseasiassa, että mä voisin jopa tehdä näitä offscreeninä. Jos tuntuu varsinkin siltä, että me tarvitaan noita pisteitä upgradeja varten. Koska toita on kuitenkin aika pieni vaiva tietyllä tavalla. Mutta toisaalta toita on aika sellaista tietyllä tavalla aika tylsää. Niin en mä tiedä välttämättä, haluanko mä videolle sitten niitä laittaa. Okei, Blake Island on siis 2/2. Pitäisikö meidän kokeilla käydä... A GCPD officer has reported a hostage situation on Mercy Bridge, identifying one of the missing fire crew. He tried to approach, but was fired upon by multiple suspects. Take care, sir. Nyt muuten ehkä tiputaan veteen. Se on kunnon antikliimaksi.
joo, tää on vissiin ihan puhtaita lähitaistelusettejä, ainakin se ensimmäinen oli. Mä oletan, että ehkä nää muutkin varmaan on. Joo, siellä on tankki. Mitäs sitten? Se on niinku tässä. Missä ne niinku on? RTB. Tuo, ei kun ne on tankkeja. Tankkeja. Mä en nyt en oikeestaan suoraan sattaa niinku ymmärrä, että missä ne on. Where is he? Katsotaanpas nyt. Mitä se niinku sanoo? Locate and rescue missing members. Se ei se niinku muuta sano. Siis tähän se antaa waypointin niinku. Tääpäs nyt niinku alas. Hypätään alas. Okei, eli tässä on nyt... Tähän se heittää jonkun waypointin. Se periaatteessa antaa sen niinkun... Enkä muka keri. Onpa nyt rehet. Joo. Ja siis se antaa tähän, mut sit ylöspäin. Ja se on siinä. En ymmärrä, miksi äiti pesee minua voiteella. Siis se antaa tähän. Ja tässä ei oo mitään. Häh? A GCPD officer has reported a hostage situation on Mercy Bridge, identifying one of the missing fire crew. He tried to approach, but was fired upon by multiple suspects. Take care, sir. Joo? Siis onks ne tuolla? Ne on itseasiassa tuolla varmaan. Vai onko? Vai tarkoittaaks... Katsotaan, että onks noin niinku hostitsee, vai onks ne erilaisia vihollisia vaan? Okei, ne on vaan erilaisia. Line of duty. Tää ku uus. Eipä se ookka. Okei joo, okei, ne on siellä. Noniin. Eli tota... Sit hyökätään. Tää kusi. Mä oisin voinut tehdä Fear Attack. Eikö tää on Fear Attack? Noniin, hieno. Mä oisin silleen, mä oisin voinut tehdä. Eikö mä teinkin sen? Jop. Mitä sä suunnittelet siellä? Jäpäleissun, hei. Nyt ase pois. Jop. Näin. Mitä hätää? Edelleenkin lähitaistelu, piece of cake. Ei siis, ei ne oo täällä. Mitä helvettiä nyt? Nyt en kyllä ihan ymmärrä suoraan sanottuna. Koska siis... The rioters have got one of the fire crew hostage on Mercy Bridge. I'll get him back. Be careful, sir. There's been reports of gunfire. Saatsi! Voi mun kanssa. Sä siinä kökötit silleen, että mä en kyllä niinku yhtään huomannut. Se on hyvä, hyvä pättis. Nyt niinku vähän tatsia tähän touhuun. Thank you. I thought I was dead for sure. Those animals. Think. What do you remember about the attack? The chief had us heading back into the city, searching for civilians. He said we weren't leaving anyone behind, and then from nowhere this fireball or something slammed into us. I must have blacked out. Next thing I know, one of these psychos is stubbing a cigarette out on me. Have you found the others? What about the chief? I'm still looking. Wait here. I'll arrange for you to be taken to safety. Joo, ja siitäkin saatiin piste taas. Kyllä. No, tää ei... Vähän jotenkin, en mä tiedä. Mutta aika tavallaan, no okei, no joo, se tavallaan näytti sen locationin, mistä me periaatteessa nähtiin tän. Mut mä jotenkin oletin, että se on niin kuin tietysti siinä ihan silleensä. Kirk and Francine Langstrom. Eli nääkin on ihan tähän universumiin liittyviä uusia kyllä täällä pelisarjalla mun mielestä. 1970.
PhD, blah blah blah, blah. Their human illnesses. Rings of the ground under hearing loss, joo. Kyllä, jonkunlaista niin kuin geneettistä niin kuin manipulaatiota siihen keskittyneen. Ja sitten tosiaan varmaan ton takia, kun tuolla äijällä ilmeisesti kuulo vähän niin kuin lähtenyt, niin sitten sen innoittamana sitten ton Man-Batin, no ei se ehkä ollut se tavoite, mutta joo, gene therapist, okei, geeniterapia siis. Enemmänkin. Mutta vaimo tosiaan kuoli ja... Mutta meillä vissiin olisi nyt mahdollisuus vielä ehkä pelastaa toi mies. Tekemällä jonkunlainen antidote. 4 pistettä, herranjumala, että näitä tulee. Herranjumala. Mä en niinku edelleenkään kyllä oikein tiedä, mitä mun kanssas päivitellä täältä. Mitäs täältä on näitä 4 pistejuttuja? Pitäisikö näitä ruveta jo katsomaan? Energy absorption efficiency. Secondary weapon energy. Niin, eli onks tää nyt käytännössä niinkun... Niin, eli saadaan periaatteessa nopeammin ne ohjukset. Increased amount damage caused to a drone by direct shot to the turret. Niin, tohon yläosaan tai tohon alaosaan. Okei. Okay. Eli saako tuosta yläosasta niin kuin enemmän damagea ylipäätänsäkin? En tiedä. Optimize allowing to maximum possibility. Joo, en mä tiedä, että se nyt ei periaatteessa ehkä häiritse. Mutta otetaan toi. Joo. Kyllä. Ja ne rupes olemaan niinku aika täynnä, mutta mä en tiedä missä mä oon saanut savein viimeksi. Mitäs tää nyt niinku sanois? 2 minutes ago. Mitenkään mä saisin aktivoitua jonkun savein? Tietysti periaatteessa menemällä taas tohon pääjuonisettiin. Pitäisikö meidän mennä niinkun huudeille ainakin? Se voi olla, että se triggeroi nyt jotain kyllä. Pitäis koittaa, jos se antaisi tässä jossain matkan varrella vaikka savein. Todennäköisesti ei, mutta... It all falls apart, Batman. Everything mutta toivotaan. Sieltä on niinkun aika paljon asioita. Joo. Mitäs sä nyt sanot? 3 minuuttia. Se... Okei, se toinen... Ehkä todennäköisesti seivas ennen kuin me tehtiin toi fire... Tai siis kun me saatiin tehtyä se... Fire... Siis toi... Mikä? Firefighter saatiin pelastettua. Ja mä kyllä lopetellaan tällä kertaa tähän. Aika lailla saadaan hyvin tunnin mittainen setti. Eli joo, kiitoksia kaikkein seurasta. Minä olin Tigru 2. Tässä oli assujen johdosta pikkasen lyhyempi pelikerta. Ja tehtiin tosiaan näitä sivutehtäviä. Mutta ensi kerralla hypätään taas pääjuonen kimppuun ehdottomasti. Sitä varmasti tykitellään sitten jatkossa. Me ollaan ihan hyvällä mallilla. Me ollaan niin melkein kolmasosa tehty jo tästä pääjuonesta. Ja nyt näiden jaksojen jälkeen meillä on, onks meillä nyt 11 jaksoa. Eli eipä ne nyt periaatteessa pääjuonet että on hirveän pitkiä ollut aikaisemmissakaan Batman-peleissä, että me ollaan ihan hyvällä mallilla kyllä tämän suhteen, mutta ensi kerralla tosiaan hypätään takas pääjuonen pariin, ja mä sanotaan nyt vielä siitä, että toivon edelleen, että ei annettaisi mitään pahempia spoilereita peleihin liittyen, mitä mä pelaan, koska tavallaan se, että me pelaajat niinkun... No, miten sitä nyt niinkun selittäis? No. Kun pelataan blindipelailuja, niin se iso pointti on siinä, että nämä on yleensä pelejä, joita mä itse haluan pelata. Ja silloin mä en halua näihin spoilereita. Koska se nyt on kumminkin... Puhutaan tarinoista. Peleissä mulle itselle yksi tärkein osa on tarina. Niin se tavallaan, että se tietyllä tavalla pilataan ihan huvikseen, niin on vähän ikävää. Ja tavallaan jos tästä alkaisi tulemaan trendi, että niin kun mulle rupettais spoilaamaan enemmänkin näitä, niin kyllä mä sit suoraan sanottuna sanoin, että mä todennäköisesti lopettaisin, koska...
mun ei olisi tavallaan enää sitten järkevää pelata sellaisia pelejä, joita mä haluan oikeasti pelata. Sen takia, että ne spoilattais mulle, joten sit mä näkisin, että olisi hirveästi enää järkeä tehdä videota ollenkaan. Mutta tää tosiaan 3,5 vuoden aikana ensimmäinen tapaus, niin tosi hyvin. Mut joo, ei siitä sen enempää, nyt ei mennä turhaan masistelemaan sen enempää. Joten tota, lopetetaan tähän, kiitokset oikein paljon seurasta tosiaan kaikille, ja me nähdään ensi kerralla, se on meikäisen puolesta. Morjens!